Moi! Tää video on niinku sellainen koulun odotukset vs todellisuus. Ja tässä on taas mun paras kaveri mukana. Joo, ja tässä on mun paras kaveri. Me nyt kuvataan tän LPS juustokakun puhelimella tää menee myös LPS porkkanakakun kanavalle. Okei, mennään videoon. Oh my god! Okei, tänään tuli läksyksi äikästä sivu 135 ja matikasta sivu 47. No en malta oottaa, mä pääsen kotiin läksyjä. En mäkään. Siis kuulostaa niin hauskalta. Hyvää viikonloppua. Kiitos. Yes. Okei, tänään tuli läksyksi matikasta sivu 47 ja äikästä sivu 145. Heippa! Mä teen läksyt myöhemmin. Tää on niin kiva pitää yökyliä. Niin on, mutta mun piti tehdä läksyt, mä en tee läksyt. Ihan sama. No ihan sama. Jättää huomiselle. Kato tää video. No niin, eli Jenttä, mun voi vähän sanoa vauhtia. Joo. 15 plus 13 on. Ihanaa, kun te leikitte sovussa. Joo, sä oot maailman paras isosisko ikinä. Kiitti, kun te annatte mun opiskella rauhassa apua. Ole hyvä. Nyt on mun vuoro tulla keinuun. Ei, mutta mä oon ollut vielä. Niin, mut kun mä haluan tulla oikeesti. Mut mä en päässyt. Äiti. Oikeesti Marta lykätään kokeeseen. Moi. Tuijas. Senni. Joo. Makkaat sama nimmarin. Ehkä myöhemmin. Se puhuu mulle. Saanko mä purkkaa? Et. Ei mulla oo purkkaa ollenkaan. Mennään. Saanko mä ideoille mennä? Hei. Saanko mä nimmarin? Et. Moikka. En mä muutenkaan aika tykäisi. Tää prankki meni ihan pieleen. Okei, ihan aluksi alkaa ihmetellä, kun mun petsi vaihtui ja paikka vaihtui, kun me oltiin siis mun kaverilla, mut nyt me ollaan sitten täällä mun omassa kodissa. Niin älkää ihmetelkö, mut tässä oli tää video ja me nähdään sitten seuraavassa videossa, joka tulee toivottavasti pian. Tai siis tänään ehkä tulee vielä toinen video tai huomenna, koska me kuvattiin yhden mun toisen kaverin kanssa myös video. Niin joo, ei mulla muuta. Moikka!